Taidaanpa mennä herättämään lapset ja laittamaan niille aamupalaa. Mini, oletko jo herännyt? Joo, mä heräsin äsken. Sinäpä olet reipas tyttö. Kiitos. Voinko mä mennä katsomaan televisiota? Voit, tietenkin. Joo. Tule kohta aamupalalle. Joo. Mertsi. Ei kun... Jelov. Mitä? Tulepas kohta aamupalalle sinäkin. En tuu. Tulet. En. Tule. No okei sitten. Mene vaikka katsomaan telkkaria. No okei. Häivy. Kuules. Jelov. No mennään sitten katsomaan jotakin televisiota. Kolmoset. Mitä? Tulkaapas syömään aamupalaa. Joo. Menen herättämään isomman. Selvä. Ai niin, tekin. Nouskaapas ylös. Tulkaapas sitten aamupalalle 5 minuutin kuluttua. Joo. Menen herättämään nuo isot tytöt. Selvä. Tytöt! Mitä? Tulkaapas kohta aamupalalle. No ei tulla. Selvä, ette halua aamupalaa siis. No okei sitten. No niin, ja muistakaakin tulla 5 minuutin kuluttua, koska minä teen sen nyt. Joo. No niin, menen tekemään sitä. Tytöt eivät tainneet tulla syömään sittenkään. Niinpä. No, jätetään heille vähäsen. Muistakaa sitten jättää. Joo. Aletaanpa syömään. Joo. Kiitos. Kiitos. Ole hyvä. Olkaas oikeastaan hyvä. Kiitos, äiti. Olkaapas hyvät. Hei, ottakaapa mua. Joo. Kiitos. Kiitos, äiti. Olkaapas hyvät molemmat. Tytölle jäi aika vähän, mutta no, ihan sama. Tytöt, nyt syömään. Joo, tullaan. Ei tarvi pakottaa. No, ei tarvitsekaan, mutta... Niin, ja ei tarvitse paukuttaa ovia. Niin, mutta ei tarvitsekaan... ette tarvitse vissiin aamupalaa. Voitte tehdä ne itse, jos ette nyt tule. No joo, kyllä me voidaan tulla. No hyvä asenne. Oikeesti. Niinpä, tosi ärsyttävää. Kaipa se on sitten syötävä, mutta mä menen heti tän jälkeen nukkumaan. Sama. No sama mulla. No samoin. No niin, nyt mä menen nukkumaan. Sama. Niin mäkin. Oho, kukaan ei tainnut tykätä kasviksista. Muuten pienet. Mörtsi tulee tänään hoitamaan. Mörtsi mummo. Jee! Mertsi! Älä valita, Mertsi on paras mummo. Eikä, mä olisin toivonut mieluummin Leena mummoa. Älä valita. Ei saa valittaa. Jelov on oikeassa, mutta hän tulee kuitenkin tänään hoitamaan viikoksi, koska me mennään, tai minä menen hotellilomalle. Okei, onneksi Mertsi Hei hei. tuli. Lähdetkö sä tänään jo?
Lähden tunnin päästä. Okei. Hei hei, pikku Jelo ja Mini. Minä sanon. Menen sanomaan muille. Okei. Moi! Mertsi! 3. Mitä? Mertsi mummo tulee hoitamaan. No, minä menen kuitenkin ilmoittamaan muillekin. Joo. Mertsi mummo tulee tänään. Ei. Mitä? Niin. Mitä asiaa? Mertsi mummo tulee hoitamaan teitä viikoksi, koska menen hotellilomalle. Ei!